Huonot potilastietojärjestelmät herättävät huolta sairaaloissa. Hyvää iltaa. Sähköiset potilastietojärjestelmät herättävät keskustelua sairaaloissa. Kymenlaaksossa on käytössä Etelä-Karjalan terveyspiirin riskialttiina hylkäämä hoitokertomusjärjestelmä. Terveyspiiri luopui ohjelmasta, koska koki sen puutteiden vaarantavan potilaiden hoitoturvallisuuden. V-hoike on järjestelmä, johon lääkärit ja hoitajat kirjaavat kaikki potilaiden hoitotoimenpiteet. Etelä-Karjalan terveyspiiri kokeili ohjelmaa viime syksynä ja päätti hylätä sen. Arvioimme, että se jopa vaarantaa potilasturvallisuuden ja saa sairaala-asiat sekaisin. Ja lääkärikunta sen koki hyvin hankalaksi, koska siitä ei yhdellä silmäyksellä pystynyt näkemään, että miten potilas voi, vaan joutui hiirellä klikkaamaan moniportaisesti. Ja jos se jää tekemättä, niin silloin ei ole kaikkea tietoa ja päätöksenteko voi mennä pieleen. Kymenlaakson sairaanhoitopiiri käyttää ohjelmaa useilla osastoilla. Keskussairaalan lääkärit kuvaavat järjestelmää täysin käyttökelvottomaksi. Hoitajat suhtautuvat hieman myönteisemmin, mutta myös heillä on ongelmia. Aika sekava on, hidastaa, ei aina löydy kauhean selvästi ja nopeasti, mitä pitäisi löytää. Se on tuolta potilaan päästä sitten pois se aika. On, ehdottomasti, kyllä. Ymmärrän täysin tätä kritiikkiä, ymmärrän näitä ratkaisuja myös. Siinä on valtavan paljon kehitettäviä asioita, se on hidas, kirjaaminen siihen on työlästä ja sieltä tiedon löytäminen on hankalaa. Mutta me olemme kuitenkin nähneet asian niin, että tämä hoitotyön kirjaamisen perusideologian sisäistäminen, sen opetteleminen, sen vieminen käytäntöön, se on se tärkeä asia. Sähköisellä kirjaamisella valmistaudutaan kevääseen 2011, jolloin potilastiedoille perustetaan valtakunnallinen arkisto. Terveysministeriö on ohjeistanut, miten tiedot tulee tallentaa. Eri puolilla maata testataan kuitenkin tositoimissa eri välineitä, joista toiset toimivat toisia paremmin. Jos verrataan esimerkiksi lääkkeisiin, niin lääkkeethän testataan monessa eri vaiheessa ja samoin uudet hoitomenetelmät aina tarkistetaan, että ne on todella vaikuttavia. Että ei tämmöisiä keskeneräisiä työvälineitä saisi tuoda tuotantokäyttöön.